Mä kokeilen nyt tota Wienerwellin kamina. Ei kamina. Mä olen ihan väsynyt. Siis Wienerwellin tota uuni. Meinasin kokeilla ensi pizzan kanssa ja sit sen jälkeen, jos toi homma rokkaa, niin sitten mä isken siihen makaronilaatikkoon. Mulla on tuo makaroneja ja on yksi paketti jauhelihaa ja sipulia ja maitoa ja kananmuniakin on muutama. Niin semmonen pieni makaronilaatikko voisi tehdä. Toi uuni on semmonen, että se pitäisi olla MK ja LK noille kaminoille tarkoitettu, mutta kyllä se tohon ainakin mahtuu ihan ok. Ja on toi lämpömittarikin lähtenyt nousemaan. Katsotaan, sinne pitäisi se 150 saada lämpöä, että se niinku toimisi. Laitetaan limpo. Mä vaihdon sen tohon yläluukkuun, kun alko einespizza tuoksumaan täällä teltas. Ja tota, mä kokeilin, niin se pohja oli aika kova. Se on nyt ollut siellä joku vajaa 10 minuuttia. Se voisi olla. On se varmasti ainakin lämmin. Katsotaan, onko se lattialla vai onko se tässä alustaa. No, kuuma se on ja pohja on ruskistunut. Niin se riittää meille. Joo, kyllä mä luulen, että mä teen sen makaronilaatikkoon, katsotaan mitä siitä sitten tulee. Kamina pikkasen alamäessä. Milli kuuma. Pistän tohon jäähtymään sun. Kyllä vaan pizza maistuu koirallekin. Normaalioloissa nämä Atrian pizzat, niin kyllä mä jätän väliin, mutta tää maistuu. Toi lämpömittari ei nouse ihan 150-kään, mutta kyllä se on niinku mittarivirhe, jos pizza tulee tämmöiseksi noin nopeasti, niin kyllä siellä enemmän lämpöä. Hyvä. Siinä oli tommonen alkupala. No niin, kokeillaan sitä makaronilaatikkoa. Mä luulen, että mä käyn ekana sammuttamassa ton aggregaatin hurisemassa tuolla takaa. Siitä lähdetään. No niin, elikkä tota, ensimmäinen homma on mitata vähän makaronit. Mulla on tämmönen joku kakku, piirakkavuoka, 23 senttiä, siellä näkee jotain roskaa. Ei mitään, ei minkäännäköistä tietoa, että kuinka paljon niin mitäkin aineosaa pitäisi, tai lähinnä se, että kuinka paljon keitetään makaroneja ja
ja kuinka paljon laitetaan maitoa. Mutta se selviää sille, että laitetaan tähän makaroneja ja arvioida. Tuohon tulee jauheliha. Ehkä mä laittaisin hiukan lisää makaroneja. Sekään ei sit ole valtava hieno homma, jos ne makaronit tai se munamaito niin lähtee tuohon kaminan päälle. Tuommoinen satsi voisi olla hyvä. Mulla on täällä, mulla on hyvin heikosti näitä kattiloita. Tuommoinen. Elikkä nyt me tiedetään suunnilleen, että miten paljon laitetaan vettä. Lorotellaan vettä tuollain puoleen väliin. Tulee aika tiukkaa kyllä, mutta ei auta. Tossa on hienosti foliolla ympäröity piltema retkikeitin tommonen, tai mikähän on, kaasukeitin. Se ei kestä yhtään tuulta. Meillä meni niitä pulloja 2, 4, 6, 7. 7 kappalet varmaan eka viikon aikaa, kun tuule syritettiin. Ja ei ne niinku siis tommonen aamukahvikaan niin lämmennyt siinä ollenkaan. Kiehautetaan toi, sit lyödään sen jälkeen suola. Tai sen voi laittaa nyt jo. Aika paljon saa laittaa suolaa, toi makaroni ime suolaa nimeksikään. Sitten odotella vesi kiehuu. Muutama minuutti ja vesi kiehui. Hiukan on naftisti vettä näköjään. Kun pestää yksi kauha. Sitten sekoitellaan. Ettei niistä tule yhtä klimppiä. Ja noin, ehkä vajaa 10 minuuttia. Annetaan kiehua. Sitten yritetään pilkkoa sipuli tämmösen improvisoidun leikkuulaudalla. Ei nyt ehkä paras mahdollinen. Mut siinä. Makaronit on puhdeltu ja katsotaan miten mittaus onnistuu. Suunnilleen. Ehkä siinä on vähän liikaa. Tuohon tulee vielä sitten paistettu jauheliha ja
sipuli. Lisätään sipuli. Sen jälkeen kun ton jauhelihan tänne lisää, niin käytännössä toi sipuli ei ruskistu enää. Se on ihan minimaalista. Se alkaa keittymään, kun jauhelihasta tulee niin paljon neste. En mä tiedä miksi mä näitä selitän, kyllä te nyt varmaan tiedätte, mutta selitänpähän nyt vaan. Kävin tuossa eilen kylillä syömässä kebablautasen, kun aika huonosti on tullut näitä ruokia tehtyä täällä, et mitään semmoista niinku ihmeellisempää, että ne on ollut linja makaroni tonnikala tai jotain ihan semmoista sontaa. Et silloin kun meidän jätkä oli täällä vielä ekalla viikolla, niin silloin tehtiin hampurilaisia. Silloin tehtiin kaiken näköistä. Mutta kyllä se nyt on mies ollut niin loppu, kun se tuolta on kaivauksilta tullut. Et eipä ole paljon mitään tullut. En ole jaksanut tehdä. Tuossa voisi olla aika hyvä ruskistusaste. Jauheliha tonttiin niin sanotusti. Ruskistetaan ensi toisella puolella, käännetään. Sitten kun se on ruskistunut, niin hajotetaan pitkittäissuuntaan. Voi ottaa noita sipuleitakin jo. Niin kuin näette, niin ei ne hirveästi enää tuossa ruskistunut. Hiukan noin pohjimmaiset, mutta ja nyt tulee tämä jauhelihan neste, niin nyt ne alkaa keittymään. Tulee niin sanotusti suussa narisevaa sipuli, jos ne keittää. Mä en ainakaan itse hirveästi arvosta semmoista narskuva sipuli. Se on siinä. Maustepippuri. Perinteinen makaronilaatikko. Nykyään käytetään musta pippuri, mutta mä tykkään tästä perinteisen makuisesta. Semmosta, mitä on lapsena syönyt. En ole muutenkaan mikään kauhean ihmeellinen musta pippurin ystävä. Jos haluaa poltet ruokaa, niin sen saa chilis paljon paremman makuisena. Mutta jokaisella on oma
makuunsa. Sitten laitetaan makki lihaliemikuutio murennettuna. Tästä tulee suola aika pitkälti. Mä en vielä tiedä, että laitanko mä tuohon munamaitoon suolaa ollenkaan. Et nyt kun makaroni ei ole huuhdeltu, niin niissä on jonkun verran suolaa. Hella pois päältä. Tuossa on mun mielestäni aavistus liikaa kyllä. Makaroni. Milperi saa aamun. Sitten kaadetaan vaan. Tonne ja sekoitellaan. No, aikamoista touhu, kun ei oo kippoja ja purkkeja, missä sekoittaisi, ja kaikki on vähän ahdasta, mut tämmöstä retkeilyä on sit. Ei voi koko keittiö ottaa mukaan. Siinä on ehkä vieläkin liikaa. Noin. Pistetään toi sivu. Erittäin likaisen pöydän toisella puolella. Pöytä on ihan musta ja kaikesta möhnästä. Mulla ei ole mitään, millä mä saisin ton puhdistettua, kun toi on nokee, kun tulee noista pannuista, niin siinäpähän on. Saa katsoa, saako sitä enää koskaan. Niin kuin. Kevyt maito, pikkupurkkeja, mulla oli kahvi. Kahvimaitona näitä. Tuossa on varmaan 4 siis aivan liikaa, mutta olkoon. 2 kananmunaa. Sekoitetaan. No, iltavieraat on saapunut. Täällä on mäkäräisiä ja polttiaisia. Tulee aina tähän auringonlaskuaikaan. Ovat muutaman tunnin ja sitten häviävät jonnekin. Pistetään toi tonne ja nyt mä haen kyllä paperi. Sitten kaadetaan munamaito. Ton verran jäi ehkä yli. Toi on millihommi, sit taas hoitaa toi pois. Loppusilaus. Punaleima emmentaali, kun mulla sitä sattuu olemaan, niin lyödään tohon päälle. Noin, viimeinen. Mene omaan suuhun. Sitten vaan laitetaan toi uuni ja odotella. Puolesta tunnista tuntia ihan riippuen siitä, miten toi Wienervelli toimii. Sytytetään sitten taas kamina jälleen kerran.
Sitten sytytetään. Mä suoristin ton kaminan tuossa ihan sen takia, kun sinne tulee tuommoista lilluvaa nestet, niin ettei se tule karmea käry, jos se leviää. Tuolla on tuossa uunissa on semmoinen verkko pohjalla, mistä ottaa tuon lämmön. Sitten jännä tänne. Lähteeksi oli vähän isoja puita, mutta mä saanut niitä pienemmäksi, no niin oksasi. Kiitos vaan Pussilan Petri, kun hommasit mulle tänne ison kasan halkoi. On ollut tarpeen. Saariselän kuukkelis 14,90 säkki halkoi. Se on jo aika arvokasta. Meistä ne oli viime vuonna, olisiko ne ollut 10 vai 12 euroa. Niin se vaan nousee. Hinta. Mun piti kyllä tuoda itse. Niin, mun piti tuoda itse halkoi tänne, mut sit se oli se lähtö kaos, niin jäi tuomatta. Mä ajattelisin, että mä aloitan ainakin nyt tuolta yläritilältä. Mun mielestä uunini, tää on sillä lailla virhesuunnittelu. Se pitäisi olla tuossa keskellä, pitäisi olla yksi ritilä. Nyt on niin kuin alhaalla, missä on niin kuin tosi kuuma. Ja sitten on täällä ylhäällä. Toinen, missä ei ole sit taas välttämättä niin lämmin. Mähän tein silloin tästä sen esittelyvideon, jossa mä kokeilin makaronilaatikkoa tehdä. Ja sitten myöskin niin tein niitä esipaistettuja sämpylöjä. Ja ne sämpylät niin täällä alhaalla, niin ne meni ihan mustaksi pohjasta. Ja sit ylhäällä ne oli semmosia, ei paistuneen näköisiä, mutta niin kuin kuitenkin kypsi. Niissä ei ollut väri. Mä en tiedä, kyllä mun niin tekisi tehtäväksi tuohon puolen väliin laittaa se. Mutta kun ei saa muuta kuin itse sit. Aha. Erämaan ääni kuuluu. Mahtaa erämaalaivas lukee Pirkka tai Schenker tai joku tällä kertaa. Ei se oikein lähtenyt kunnolla, niin mä laitoin yhden sytytyspussi sinne vielä lisää. Jos se nyt lähtisi. Olisi pitänyt saada pieniksi semmoiseksi pilkkeiksi, miksi niitä sanotaan. Semmoiseksi pieniksi säleiksi, niin sit se olisi lähtenyt ja sitten olisi voinut laittaa noita isompia, mutta ei toi Fiskarsi pikkukirves oikein jaksa, jos se on oksa. No niin, nyt lähtee laatikkopiirakka uuniin. Aika kauan sai odotella tossa, että se tuli. Uuni tonne 150. Sitten tuu sormin sieltä. Aloitetaan tuolta ylhäältä. Kurkataan jossain vaiheessa. Mitä se kello nyt on, niin se on 10.
No niin, nyt se on ollut puoli tuntia. Tää kämpäs on tuoksunut makaronilaatikko jo ihan alusta lähtien. Jännittää, että miltä se näyttää. Onkin juusto palannut tai ei ole mun mielestä semmoista palaneen haju tullut. Sulannut ne juustot. Kyllä, tuommoinen haalea se on. Miten tuleeko se tuolle edes ruskeaksi, mitä olla vaan. Jahas, nyt se on ollut melkein tunni siellä. Nyt otetaan ulos. On kuuma. Täytyy hakea jotkut hanskat, mä saan heitetty sen tuohon päälle. Sen jälkeen voisit tsekata, että mikä se on. Semmonen. Siinähän se. Viedäs tonne ulos, niin näkee paremmin. Siinä. Siinä menee munamaito. On hyvä. Tsekata sitten, miltä se näyttää. Kyllä se ihan hyvin lihaiselta makaronilaatikolta näyttää. Entäs sitten se maku? Onko suola liikaa? Just sopivasti. Ei mitään. Mä syön tämän pois ja pistän kameran latauksen. Näyttää olevan ihan loppu.